No niin, kiva. Ää, eli tosi lämpimästi tervetulleeksi toivostelen kaikki täältä Joensuusta. On Kinnusen Maima, kosmetologi opettaja ammatiltani ja tänä iltana lanseeraan sitten tällaisen uuden huikean tuotteen, ää, joka on meille tullut viime viikonloppuna markkinoille. Ja puhutaan kollageenista ja ajattelin, että ihan muutamalla sanalla ennen kuin tuotteesta puhutaan, niin puhutaanpas pikkusen, että mitä se on se kollageeni ja minkä takia myös sitä tarvitaan. Moni varmaan on jo kuullut erilaista kollageenituotteista. On jo vuosien ajan ollut iso trendi käyttää jotakin kollageenia vahvistamaan ihoa. Ja kollageenihan on tämmöinen säie. Sitä on niin kuin ristiin rastiin meidän ihossa verkkona ihan joka puolella, muun muassa siis meidän ihossa. Ja kollageenisäikkeet iän myötä meillä tapahtuu semmoinen, että jo alle 30-vuotiaana pikkuhiljaa alkaa kollageenisäikkeet löysistymään, eli ne alkaa niin kuin rappeutumaan ja heikentymään. Ja se johtuu tietysti iästä, mutta sitten myös aurinko rappeuttaa, sitten tulee vääränlainen ravinto, tupakointi, stressi on yksi pahimmista. Nyt varmaan rappeutuu on vähän stressiä, kun täällä esiintymässä on. Eli kaikki tämmöinen pienet asiat yhteensä. Sokeri on todella paha kollageenin rappeuttaja meidän ihossa. Eli kun me ollaan alle 30-vuotiaita ja ilmehditään ja jutellaan tällä tavalla, niin meidän kollageenisäikkeet vähän venyy ja sitten ne kiristyy takaisin, palautuu siihen vanhaan mittaansa. Mutta kun meille tulee ikää, niin jo 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100-vuotiaan iho ei enää palaudu. Ne kollageenisäikkeet eivät palaudu. Ja sen takia iho on tyhjän näköinen, se on roikkuva, siinä on paljon juonteita, se on kuivan näköinen sieltä. Eli kollageenilla on tosi iso merkitys meidän ihoon, mutta tiedättekö, joka ikinen maailman ihminen, yli 30, hyötyy kollageenivalmisteista, koska kollageenia tarvitaan lihasten, nivelten, luuston rakennusaineena hyvinvointiin, mutta kollageenia tarvitaan myös verisuonten seinämiin, että se verisuoni pysyy kimmosana ja joustavana. Ja sitä me ei ole tultukaan ajateltu, että mietitään sitä, pistetään verisuonet joustavaksi, mulla on vähän siitä lisäjuttua sitten tuonnempana, pistetään luut ja lihakset ja jäntteet kuntoon, että me pysytään hyvin kasassa ja kaupan tekijäisiksi tulee muuten kaunis kuulekas iho. Minä ajattelen sen näin päin, vaikka siitä aina puhutaan tämmöisenä kauneustuotteena. Eli kollageenia me tarvitaan joka päivä. Se on iso proteiini ja jo 1988 vuonna, kun minä olen valmistunut alalle, niin silloin puhuttiin jo kollageenista ja sitä tutkittiin vahvasti jo silloin. Eli oli ongelmana, että me ei saatu, tai tutkijat ei saanut, tai tuotteita ei saatu imeytymään sinne sillä tavalla, että ne olisi ravinneet sitä kollageenijännettä ja sitä kautta vahvistaneet sitä ihoa. Siitä yritettiin ruiskuttaa ihon sisään ja kaikenlaisia kommervenkkiä, mutta sitä ei saatu pysymään, koska se on niin iso molekyylinen proteiini. Mutta nyt on kehittynyt ala, tietysti uusi teknologia on tullut tämän meidän tueksi tässä asiassa ja on kehitetty tämmöinen hydrolysoitu kollageeni, joka tarkoittaa sitä, että se kollageeni, iso molekyyli, on pilkottu pieniksi ja sitä kautta sitten siitä on saatu semmoinen, joka imeyttyy sinne meidän kollageeniin, pystyy ravitsemaan ja vahvistamaan sitä. Eli idea on se, että kollageenia säikkeitä ravitaan. Ja sillä tavalla niistä tulee joustavat, kimmosat ja hyvä. Ja samalla tavalla myös siellä verisuonissa, samalla tavalla nivelissä, lihaksissa ja niin poispäin. Eli kollageenia on 3 tyyppiä, ykköstä, kakkosta ja kolmosta. Ja just se ykköstyypin kollageeni, joka on sieltä merestä, kalasta saatu, niin se on se meidän
iholle tosi hyvä, joka imeytyy, tai iholle, mutta myös sinne verisuonille ja sinne myös meidän ihan kokonaisvaltaisesti. Eli joka ikinen maailman ihminen hyötyy kollageenista, kun on yli 30 kollageenivalmisteesta suun kautta syötävästä. Eli pilkottuna kollageenia saadaan paremmin menemään sinne säikkeisiin ja vahvistamaan ja ravitsemaan. Ja nyt sitten se on suuren suuri trendi nuoret käyttää, eli just vähän yli 30-vuotiaat, mutta sitten kuka todellakin paljon tarvitsisi, niin ennen kuin vaihdevuodet alkaa kilistellä ja kolistella siellä nurkan takana, niin silloin kannattaisi olla kyllä tuntosarvet pystyssä ja aloittaa kollageenin käyttö, koska vaihdevuosi aikana kollageenit romahtaa. Ne romahtaa radikaalisti ja ne heikentää ihan kaikkia meidän niveliä, luustolihaksia, ne vaikuttaa siihen solun, ja kollagenisäikkeitä on myös jokaisen solun ympärillä ja vieressä, niin jokaisen soluunkin vaikuttaa, mutta sitten ne ennen kaikkea vaikuttaa siihen ihoon, se iho alkaa tyhjenemään ja koska meidän kasvoissa tapahtuu muutakin, eli sieltä ne lihakset vähän niin kuin surkastuvat ja vähentyvät ja niin poispäin. Niin kuin nyt jokainen tietää ikääntymisen merkit, niin ennen vaihdevuosia olisi tosi tärkeä, mutta ei ole siis myöhäistä, vaikka olisi jo vaihdevuodet, silloin viimeistään aloittaa puustaamaan. Mutta nyt puhun siis ja lanseeran tällaisen uuden kollageeniboosterin, joka meille Zinzinolle on tullut, eli Zinzinohan terveysteknologia, testipohjainen semmoinen yritys, jossa meillä on hyvin paljon kuin rikastettua ruokaa, eli ruokaa, joka on puristettu ja tehty semmoisen helposti nautittavan muotoon, niin myös kollageeniboosteri. Ja tämä on siitä erikoinen tuote, että se käytetään 10 päivän kuureina. Eli voit ottaa 1 kuurin ja saada sitä hyvää vaikutusta sinne ihoon ja elimistö yleensä. Mutta jos haluat paremman vaikutuksen, niin silloin voi ottaa sen 10 päivän kuurin vaikka 6 kuukauden ajan joka kuukausi, jolloin tehosta tulee huomattavasti parempi. Ja nyt mikä muuttaa ja miksi tämä meidän tuote on taas erikoinen, sitä on tutkittu ihan valtavasti. Ja niin kuin tiedätte, niin kollageenitrendi on ollut jo pitkään, mutta meillä on aina sellainen periaate. Me ei välttämättä halutakaan olla siellä trendin harjalla, koska me halutaan, että kaikki mahdollinen tieto tuotteesta ja nyt esimerkiksi kollageenista on tullut tutkijoille ja sitä on pyritty katsoa, että mikä sen kollageenin kanssa parhaiten toimii. Ja nyt tähän tuotteeseen on lisätty, tämän tuotteen sisältö on seuraavanlainen, eli se sisältää 8 grammaa 1 päiväannos. Se on kirsikan makuinen kevyt geeli, joka imastaan semmoisesta pussista. Eli se on valmis, sitä ei tarvitse sekoittaa mihinkään, ihanan raikkaan makuinen, ja se otetaan suoraan siitä pussista. Ja 1 päiväannoksen sisältö on 8 grammaa sitä hydrolysoitua kollageenia, kun monessa tai suurimmassa, tai itse asiassa kaikissa tuotteissa, joita me on tällä hetkellä nyt tämän aikana, kun tästä tuli meille julkaistiin, että tämmöinen tuote on tullut, niin on tutkinut, niin kaikissa on 1-2. Eli tässä on 8 grammaa, ja sen takia sitä ei tarvitse ottaa 30 päivää kuukaudessa, vaan otetaan 10 päivää kuukaudessa, ja sitten seuraavassa kuussa samaa 10 päivää. Minä itse ajattelen näin, että aloitetaan se vaikka 1. päivä joka kuukausi, ja sitten se tulee niin kuin otettua säännöllisesti. Ja se riittää 6 kuukautta on sitten niin saatu jo hyvät tehot. Ja muistakaa muuten, jos alatte käyttää, niin ehdottomasti täytyy ottaa selfie, koska ei muista, mitä siinä omassa ihossa on tapahtunut ennen sitä. Lisäksi tässä tuotteessa on hyaluronihappoa, ja hyaluronihappohan on, jos pieni koulutus hyaluronihaposta, eli tämä on se minun lempiaihe, eli hyaluronihappo on se tosi kosteuttava ainesosa, jota on jo meidän ihossa, siellä soluväliaineessa, siellä ihon keskikerroksessa muun muassa. Ja hyaluronihappo tekee semmoisen vaikutuksen, että jos meillä on omena, voidaan kuvailla sitä, että omena on ollut pöydällä 2 viikkoa, niin siitä on sisäinen kosteus hävinnyt, ja siitä on tullut nahke ja semmoinen nahistunut.
kun suoraan puusta poimittu omena, se on se ihanan raikas, kuulas ja kimmosa, niin se on tässä. Eli jos hyaluronia puuttuu, iho on nahkea, nahistunut, ja kun sinne saadaan pysymään sitä hyaluronihappoa, eli saadaan pysymään soluväliaineet napakasti paikallaan, niin ne siellä sitten iho on kimmosa. Ja ihon kosteuttahan on kahdenlaista. On pinnallista kosteutta, joka, jos se ei, pintakosteus puuttuu, niin ihon karhea, kuiva, suomusen näköinen, mutta se syvä kosteus on se, mistä äsken kerroin. Ja sitä on vaikea pitää yllä. Muista muuten juoda myös vettä paljon, koska sekin lisää sitä soluväliainetta sitten sinne ihon alla. Eli kollageenia ihan 3-4-kertainen määrä, jopa 5-kertainen määrä, mitä tuotteissa tähän mennessä. Hyaluronihappo, ja siis kollageeni oli kalasta, ja kollageenihan monessa tuotteissa on naudasta. Eli tämä on tämmöinen minun mielestä mukavampi versio nauttia kalaa kuin naudan kollageeni. Ja sitten siellä on vielä pre- ja postbiotit, eli biotiikit, miten tämä nyt. Tämä on muuten ongelma juttu, koska minä en opi ikinä tätä sanomaa, mutta ne on siis niitä hyviä kuituja, jotka huolehtii meidän suolistosta. Ja koska meidän suolisto on yksi tärkein, suoliston hyvinvointi vaikuttaa ihan valtavasti meidän ihoon, niin silloin sen takia suolistosta pitää huolehtia tosi hyvin. Ja sen takia tähän on pistetty myös suolistoelementti. Ihovitamiineja on paljon ja muun muassa tähän on muuten lisätty mustikka-uutetta. Se on erittäin antioksidanttinen osa. Sillä on oma tarkoituksensa siinä ja varmasti myös muuten väriaineena. Acerola kirsikka, joka on makuaineena. Tässä ei ole makeutusaineita tietenkään. Ja lisäksi sitten C-vitamiini, magnesium, sinkki ja kupari. Ja ne on ne meidän pääihovitamiinit. Niin tähän tuotteeseen on lisätty ne. Eli 10 päivän kuuri kerran kuukaudessa, yhden kerran tai kerran kuukaudessa säännöllisesti, niin myös saada ihan valtavasti hyvinvointia. Siis minä sanon aina, lihaksille, jäntteille, luille, verisuonille, jokaiselle solulle ja kaupan tekijäisiksi tulee ihana, kimmosa, kosteutettu iho. Eli ihan lyhykäisyydessä niin todellakin kiinteyttää, syväkosteuttaa ja niin poispäin meidän ihoa sisäisesti. Ja nyt kun on puhunut paljon, ketkä olette ollut joskus mun kuulolla, niin puhun koko ajan siitä ihon sisäisestä ja ulkoisesta hoidosta. Kun me hoidetaan kaksisuuntaisesti, niin silloin iho tulee aina vaan paremmaksi tietenkin, eli se hoito on tehokkaampaa, parempaa, niin kun siitä tulee paremmat tulokset. Eli jos hoitaa vain toisesta puolesta sisältä ulkoon, niin tulos ei ole niin hyvä. Eli tässä on äärettömän hyvä tuote nytten vastaamaan näitä tarpeita. Nyt muuten Katri voit hostauksen muuttaa mulle, mutta muutaman asian vielä puhun. Moni, en tiedä kuinka moni teistä, mutta omega-3-rasvahapot on meidän yrityksen kruunun jalokivi, eli tuote, joka auttaa kaikkia ravintoaineita imeytymään. Ja muistakaa, minä olen aina puhunut, että Balance Oil omega-3 on se ihon tärkeä sisäinen hoito, ja se yhdistyy tähän kollageeniin ihan valtavan hienosti. Eli kun rasvahapot on kunnossa, solukalvo on kunnossa, niin se ottaa sinne elimistön ja sinne soluun sitten ne tärkeät ravintoaineet ja auttaa sitä kollageenia kiinnittymään sinne kollageenisäikkeisiin, ravitsemaan niitä. Eli tässä on ihan erittäin hyvä pari, että jos jo käytät Balance Oilia, hyvä. Jos et käytä, niin otapas yksi pullo ainakin kokeiluun sitten, jos tämän tuotteen tilaa, koska se tehostaa vaikutusta ihan huomattavasti. Ja sitten pieni mainos katkon vielä ulkoisesta hoidosta ennen kuin hypätään sitten ja kerron, että millä tavalla näitä tuotteita voi tilata. Niin
meillä Skin Serum on tuote, joka on silmänympäryshihon tehohoito, päivävoide, yövoide, älyseerumi ja naamio. Eli nyt jos puhuin äsken sisäisestä hoidosta ja ulkoisesta, niin tuo on erittäin hyvä tuote, jolla pystytään hoitamaan sitä ulkoapäin sitä ihoa. Ja turvallinen, ei rasita kemikaalirasitusta, koska siinä on vain yksi tuote, joka on kaikkeen. Käy myös kaikkiin ihorikkoihin ja vaivoihin ja toimii siis semmoisena super tuotteena. Siinä vaikuttavana aineena on beta-glukaani, joka meidän ihossakin on beta-glukaani. Kun me laitetaan beta-glukaania iholle, niin iho säikähtää, että hupsista tuliko joku vaurio, ja kutsuu puolustusmekanismin korjaamaan niitä vaurioita. Eli siinä ei ole mitään vahvoja ainesosia, vaan sitä voi aivan huoletta ihan joka ikinen käyttää. 8 vuotta on itse käyttänyt jokapäiväisessä ihohoidossa pelkästään tuota, että pikkukuurea aina sitten eräällä toisella sarjalla Hanset Hydella on silloin tällöin ottanut, mutta Skin Serum on minun lempituote ollut kyllä viimeiset 8, ehkä 8 vuotta, 9 jotakin. Se on ollut hirmu pitkän markkinoilla aika menneen jälkeen, että en edes muista, miten pitkään on ollut, mutta nytpäs pistän ihan pikkusen ja saatte muuten kohta kysymyksiä, jos haluatte esittää. Eli tässä on kuva kollageeniboosterista, eli kertoo jo tuo kuvaakin ja tuo paketti, että siinä on teknologia tosiaan ollut mukana sen kehittämisessä. Ja niin kuin sanottu, eli Norjassa tuotteet valmistetaan, eli ihan pohjoismaisia tuotteita on meillä. Kerron siis ihan napakasti nyt vähän hinnoista. Kerron, jos tämä toimii. Aina tulee joku, aina. Vaihtuuko teillä noin? Ei taida vaihtua. Ei vaihdu. Katri, ei vaihdu. Ei vaihdu. Jaha. Kokeillaanpas uusiksi. Sellaistahan se aina on. No tuosta vaihtuu. Tuo ehkä saattoi ollakin sitten ihan oikeasti väärä. Oli vain pelkkä toi yksi kuva. No niin. Eli siinä on. Vaihtuiko nyt? Näyttäkää peukku. Sari, näytä peukku. Vaihtuiko? Ei Ei vaihdu. vaihdu. No niin, se on sitten edelleenkin se vika. Mutta ei oteta tästä nyt ongelmaa, vaan kerron teille, mitä se on. Eli Kokeile tuota, maailmassa ja yläreunasta se diaesitys. joo, ei anna sitä, ei Ai anna ja, sitä. okei. Joo, tää on tässä on nyt, mulla on uusi kone, mutta tässä näköjään jatkuu tämä sama. Eli kollageeniboosterissa on nytten semmoinen juttu, että on just lanseerattu, ja tämä on varastolla vielä muutaman päivän ennen kuin se lähtee sieltä tulemaan, koska nyt on tehty, meidän tuotteethan on ei antidoping-toimikunnan, vaan siis urheilijoiden tämmöisen doping-testauksen läpi käynyt, ja tästä puuttuu vielä leima, eli muutaman päivän tämä tuote siellä meidän varastolla vielä on ennen kuin leima saadaan siihen. Eli on todettu, että urheilijat voi käyttää, mutta leima puuttuu. Niin tuote on, yksi kuuri maksaa 55 euroa, eli normaalihinnaltaan 78 euroa, mutta tämmöisellä kanta-asiakastilauksella 55. Jos haluat ottaa tämän 6 kuukauden kuurin, niin kannattaa ottaa myös 6 kuukauden tilaus. Eli se toimii niin, että ensimmäisessä paketissa tulee 2 tuotepakettia, 110 euroa plus postikulut, ja sitten 55 euroa kuukaudessa 6 kuukauden ajan on sitten se jatkotilaus tai kestotilaus. Meillä on asiakaspalkitsemisjärjestelmä olemassa, joka tarkoittaa sitä, että jokainen postikulu jää niin sanotusti pankkiin, ja voit niillä postikuluilla sitten hankkia myöhemmin jotakin tuotteita, vaikka sitä balance oilia tai skin serumia, kun on kertynyt sen verran niitä euroja sinne. Tämän kuun, eli lokakuun kampanja, eli tämmöisen ennakkotilajan etuna meillä on nyt sitten, voi että kun tämä tuli sitä kuvaa, mutta onneksi mulla on täällä vähän mallia muutamasta. Eli tilaamalla 6 kuukauden tilauksen, niin saat yhden tuotteen valita
meidän Hanset Heidi kasvien kantasoluihin perustuvasta ihonhoitokonseptista. Eli kasvien kantasolut on niitä, jotka tosi vahvasti vahvistaa meidän ihoja ja auttaa elpymisessä. Niin meillä on semmoinen kampanja nyt, että saat joko tämmöistä mustalevänaamiopaketin tai sitten oikein vahvan kantasolunaamiopaketin kaupan päälle. Ja muun muassa tämän kangasnaamion hinta on 99 €, periaatteessa vielä 141 € sen OVH-hinta, niin saat tähän 6 kuukauden tilaukseen ilmaiseksi lahjaksi. Ja se on lokakuun voimassa. Eli todellakin nyt, jos innostuit ja kiinnostuit tästä tuotteesta, niin pistä ehdottomasti tilauksen siltä, kuka sinut on tähän kutsunut. Eli ota yhteyttä siihen ihmiseen, keltä olet linkin tähän saanut, ja tekaisit tilaus. Muutaman päivän päästä lähtee sitten tuolta meidän varastolta. Mutta nyt olisi hetki aikaa, jos haluatte kysästä jotakin, niin vastaan mielelläni kysymyksiin. Tuleeko mieleen mitään kysymyksiä? No, hiljasta on. Mutta siis summa summarum. Katja voisi kysästä täällä. No niin. Kun toi on tuommoisena geelimuotoisena, nyt varmaan monilla muilla on jauheena ja muissa muodoissa, niin osaatko siitä sanoa, että mikä ero tässä meidän tuotteessa siltä osin on? No, geelimuotoisuus on ihan sen takia, että se on helppokäyttöinen, eli sen voi ottaa siis missä hyvänsä, ja sehän muuten otetaan missä vuorokauden aikaan hyvänsä. Tähän asti on tullut semmoinen ohjeistus. Eli mutta sulla voi olla se vaikka pienen, vaikka nälän tunne tulee tai muu, niin voit ottaa sen pienen pusujen. Siinä on 46 grammaa. Ja muistakaa taas, että siinä päiväannoksessa on se 8, kun on seurannut, että monilla muilla on myös päiväannos, vaikka jauhe, niin siellä on se 1-2,5 grammaa. Mutta siis on tehty sen takia, että on helppo käyttää ja saatu niin kuin hyvään vaikuttavaan muotoon siinä muodossa. Tulisiko sitten muita kysymyksiä? Tiukka kysymys, toinen vielä täältä. Joo. On itse vähän vertaillut noita, niin monilla, siis siellä taitaa olla aika pitkälti muilla, niin aika semmoinen kollageenipohjainen pelkästään. Osaatko sä tarkemmin kertoa näistä vitskuista, ihovitskuista, että miten nämä niin kuin vaikuttaa siellä meidän iholla ja Joo, tässä tuotteessa? Olin itse asiassa koulutuksessa just tästä asiasta ja ensinnäkin, että miksi ne on laitettu tähän tuotteeseen, niin sitä on kovasti tutkittu jo useamman vuoden ajan tai pitkän ajan tässä ennen kuin se lanseerattiin. Ja tämä tutkijaryhmä oli miettinyt, että minkä he sinne, että lähteekö sinne hyaluronipohjalle vai lähtevätkö sinne kuitupohjalle vai otetaanko se vitamiiniperusta tälle tuotteelle. Niin olivat sitten lopulta päättänyt, että no kun me on todettu, että nämä kaikki 3 asiaa on tärkeitä, jotka toimii sen kollageenin kanssa, niin pistetäänpäs kaikki. Ja niin kun, se on se syy, miksi siinä nyt on niin paljon. Se on haluttu tehdä mahdollisimman monipuoliseksi. Ja Zinzinollahan, kun kaikki, meillä on ihan minimaaliset määrät säilöntäaineita, kaikki on niin kuin ruokaa. Meidän arvo on se, että me ei syötetä synteettisiä aineita. Kaikki on luonnollisessa muodossa olevia tuotteita. Ja vitamiineissa, niin esimerkiksi C-vitamiini kirkastaa, se on hirmu elvyttävä antioksidanttinen vaikutus sille iholle on C-vitamiinilla. Sinkkihän on vahvistava, tiedättekö, kun tulee joku herpes, niin pistetään sinkki vastaan siihen, niin samalla tavalla sisäisesti se sinkki sitä ihoa vahvistaa ja antaa sille sitä vastustuskykyä. Ja hyaluronihappo ehkäisee sen sisäisen kosteuden haihtumisen sieltä elimistöstä,
hyaluronihappo pitää se ihon kunnossa. Ja muistattehan, että meillähän on ihoa kaikkialla muuallakin. Että tämä vaikuttaa meidän ihan dekolteisen käsiin, jalkojen ihon. Eli monesti me vaan mietitään sitä kasvojen ihoa. Niin se kollageeni tästä pikkupussista ei tiedä, että hänen pitäisi ajautua tänne ihoalueelle, kasvojen alueelle. Se ajautuu jokaisen meidän ihon sopukkaan ja siellä se sitä hoitaa. Eli tämmöinen on meidän uusi tuote ja ehdottomasti suosittelen tosi lämpimästi, pistä ennakkotilaus, niin minä suosittelen lämpimästi, että jos olet jo yli 30 tai vaikka yli 40, niin ota ehdottomasti tämä kangasnaamio, koska tämä kuulkaa tekee niin ihanan, se napakoittaa ja jos on tuossa pikkujouluja ja niin poispäin, niin se ottakaa 99 € arvoinen lahja 110 € pakettiin. Mutta jos ei tule kysymyksiä enempiä, saa vielä hihkaista sieltä, jos on. Mutta jos ei tule, niin ihana syksyä kaikille ja pistettäisikö nyt ne meidän ihot ihanan kuntoon ja kiinteäksi ja kosteutetuksi ja hoidettaisiin ne kesän. Nyt on ollut tosi aurinkoinen kesä ja hirmu iso rasitus meidän iholle, niin pistetäänpäs kesän rasitukset nyt pois ja valmistetaan se iho sitten seuraavaan. Eli pakkanen, tuuli, viima on seuraava rasitus meille täällä Suomessa. Ei muuta kuin kiitos ja soitellaan sille, kuka sinut tähän on kutsunut. Moi. Hei hei. Kiitos Moi. maailma paljon. Kiitos. Moi moi. Kiitos. Moi. Moikka. Kiitos. Moi. No niin, ei muuta kaikille kuin moikka.